Akana ruuviseula on ruuvikuljettimen lisälaite, joka puhdistaa ja laittelee viljat ja piensiemenet, kuten apilan ja timotein, siirtokuljetuksen yhteydessä. Akana ruuviseula on helppo asentaa jo olemassa olevaan ruuvikuljettimeen. Ruuvikuljettimen ulkovaipasta poistetun 2 metrin kappaleen tilalle asennetaan seulaelementti, jonka puolikkaat asetetaan vastakkain niin, että ne tulevat molemmista päistä 25 senttimetriä ruuvikuljettimen putken päälle. Seulaelementin pokkaukset tulevat ruuvikuljettimen ylä- ja alapuolelle. Seuloja on myös helppo vaihtaa. Työtehoseuran mittausten mukaan aikaa seulanvaihtoon kuluu 20 minuuttia. Lajitteiden ja piensiementen talteenotto tapahtuu pikakiinnitteisen kokoajakotelon avulla, joka estää myös pölyn leviämisen ympäristöön. Seulakoot valitaan käsiteltävän viljalajin tai piensiementen mukaan. Rehuviljoilla, kuten ohralla ja kauralla, voidaan käyttää joko 3 tai 4 mm seulakokoa. 3 mm seulalla saadaan eroteltua pienet roskat ja rikkasiemenet viljasta. Kuvassa toimiva 4 mm seula lajittelee erilleen edellä mainittujen lisäksi myös pieniä ja surkastuneita jyviä. 3 mm seulaa käytetään muun muassa rukiin ja vehnän sekä apilan ja timoteen puhdistukseen ja lajitteluun. Apilaa ja timoteita puhdistettaessa ruuviseula toimii päinvastoin kuin viljalla. Piensiemenet tulevat seulasta läpi ja isot roskat jatkavat eteenpäin. Työtehoseuran tiedotteen mukaan piensiemenet puhdistuvat kerta-ajolla kylvökuntoon. Ruuviseulakäsittely helpottaa merkittävästi myös kaupallisen piensiemenen varsinaista lajittelua. Apilan siemenen irrottamista siemenkorista voidaan tehostaa ruuvikuljettimen keskiakseliin kiinnitettävillä hankainlevyillä. Akana ruuviseula toimii myös kostealla viljalla, joten käsittelyllä voidaan pienentää myös viljan kuivatuskustannuksia. Akana ruuviseula parantaa taloudellista tulosta monestakin syystä, sillä rehun maittavuus paranee, rikkasiemenet eivät kierrä takaisin peltoon lannan kautta, viljan markkina-arvo paranee, kuivurien käyttö tehostuu, viljan ja piensiementen kotitarvilaittelu helppoa ja nopeaa, ja edullinen hankkia jo olemassa olevaan ruuvikuljettimeen, sillä Akana ruuviseula on saatavilla eri ikäisiin ja merkkisiin ruuvikuljettimiin, joiden halkaisija on 90-150 mm.